illan mittaan, että lämpötila vaan nousee. Eilenkin on tuolla Kallioniemellä Korjalla laulamassa. Täytyy sanoa, että olisi pitänyt olla pyyhä ihan. Mutta hienoa, että meillä on tällaisia ihania lämpöisiä kesäiltoja. Mitäs se on? Ennen humppia vielä toinen meni. Tämä on Eurovisu-tyyliin vuoteen 61. Lailla kuuluu edustaa siellä Suomen ensimmäisessä Eurovisu-kilpailussa. Kappale on homo ees.